viimeinen levyarvostelu tälle päivälle. Ja Counting Hours, The Wishing Tomb, The River. The Wishing Tomb, eli arvostelua pukkaa. Nyt on kyseessä kotimainen bändi. Olen kyllä kuullut ennenkin Counting Hoursia, mutta arvostelut en ole kyllä ennen tehnyt. Mutta nyt on sanottava, että kyllä on hyvä, hyvinkin napakan oloinen bändi. Siis siinä mielessä, että Suomesta Vantaalta 2015 perustettu Melodic Doom Death Metallia. Niin kyllä tämä passaa niin kuin kuunnella tätä. Tämä on kyllä ihan älyttömän hyvä levy, tämä The Wishing Tomb. Ehkä The Will on myös kuunneltu, mutta sitä en muistaakseni arvostellut silloin, kun aloitin nämä arvostelujutut. Mutta suomalaiseksi Melodic Doom Death Metal -bändiksi ihan älyttömän loistavan kuulonen. Jos ensimmäisenä mitä tulee mieleen tästä Counting Hoursista, niin on ehdottomasti Katatonia. Siis ei mitään niin kuin vastaväitteitä sille, että tämä uusi levy The Wishing Tomb ei olisi niin kuin, voin olla varma, että bändin jäsenet on varmasti kuunnelleet Katatonia ja useamminkin kertaa. Semmoinen Katatonialta tuli mieleen Brave Modern Day-maisemat. Älyttömän paljon samanlaiset soundit, siis riffit ja tyyli, mutta siis kuitenkaan ei kuitenkaan täysin samanlainen, mutta saman tunnelman sain aikaiseen kuin Katatonian levyt. Ja Katatoniallahan on älyttömästi hyviä levyjä, mutta kuitenkin tässäkin niin Counting Hoursilla niin on 9 biisiä ja rapiat 50 minuuttia, pikkusen alle. Bändissä vaikuttavat tämmöiset henkilöt kuin Markus Forström, basso, Sameli Kyökkä, rummut, kitarassa on sitten ja biisiä kirjoittanut Jarno Salomaa, Tommi Ulkren on kitaristi ja vokalisti ja kirjoittaja on Ilpo Paasela. No, kyllä tämä niin kuin suomalaisesta melodisesta doom ja death metallilta, niin kyllä tämä on niin kuin loistava levy. Ei voi sanoa mitä. No, ehkä tästä jos mietin kokonaisuudessa sitten Katatonian lisäksi, niin ehkä nostasin ulkomaalaisista, jos pidät tästä, niin pidät näistä October Will Die, Haining Garden Suomesta, Swallow the Sun ehdottomasti, Ghost of Brigade, eli November Doom, eli tämmöisiä perussimppeliä ja hyviä levyjä ja bändejä siis. Ja The Wishing Tombilla on se, että tässä on jotenkin semmoinen tyyli, että levy paranee vaan koko ajan kuunnellessa. Ancient Forlorn on ensimmäinen biisi, mutta Timeless Ones on jo sitten nyt huomattavasti parempi. Siinä on tosiaan sitä katatoniaa, meininkiä soundissa, mutta sitten taas Away, I Wallow, niin siinä on taas sitten tuossa kolmosessa, niin siinä on pikkisen riikkisen semmoista doom. Jos sanotaan, niin bändillä on näköinen oma tyylis, että levy on hyvin paljon, kaikki biisit on samalla muotilla tehtyä, ei nyt ihan täysin. Mutta sitten kuitenkin niin Swallow the Sun tulee mieleen esimerkiksi All That Blooms -biisissä suljetussa on sitten Needs to Die, joka on todella hyvin tehty. Ja muutenkin tämä miksaus tällä levyllä on aivan loistavaa, että kyllä sanottu miksaus ja masterointi on niin kuin osunut niin nappiin. Sitten nelosbiisin jälkeen on Starlight, eli Lifeless, mutta sitten tämä nimikkobiisi The Wishing Tomb on aivan uskomattoman hyvä. Niin kuin jos miettii, että Swallow the Sun on tämän genren, niin suverenisti Suomesta parhaata, niin kyllä tämä Counting Hours, niin ei kyllä tämäkään mikään huono ole. Sitten No Closure, 7 biisi, vähän yli 4 minuuttia, melkein 5 minuuttia. Sitä nyt en silleen tykännyt, mutta toi Amersh Wall, eli 8 biisi, niin siinä oli kyllä niin hyvä soundi, että en voinut muuta kuin, että se kyllä niin kuin iski tajuntaan, en tiedä mikä siinä oli. Ja viimeinen biisi, This Well of Wilures, kun tämä on, niin siinäkin.
on kyllä niin kuin täysin, niin kuin voi sanoa, että niin kuin esimerkiksi josta muista niin kuin arvosteluista, mitä olen kuullut, niin aika hyvät pisteet on saanut, ja ei käsuotta. Kyllä tämä Counting Crowsin The Wishing Tomb on ehdottomasti niin yksi kotimaisista bändeistä, joka osaa tämän genren. Ja en minäkään voi sanoa, ettekö pitäisi tästä. Niin kyllä se totta niin on, että Counting Crows ja Wishing Tomb niin saa minulta 4/5. Eli aika loistavan kuuloinen levy on. Ja suosittelen kyllä lämpimästi. Ja täytyy sanoa vaan, että kiitos vaan Counting Crowsin jätkät, että olette tehnyt näinkin loistavan levyn vuodelle 2024, että tässä suomalaisessa genressä tulee olemaan tänä vuonnakin erittäin kova taso, että oli se genre sitten, oli se melodic doom, death metal, tai oli se ihan mitä vaan, mutta taso tulee olemaan kyllä levyjen kohdalla kova, ja kansainvälisestikin luulen, että viimeistään tämä Wishing Tomb niin pitäisi huomata myös ulkomailla, koska mitä nyt vähän tutkinut tätäkin asiaa, niin olen kuullut, että tämä The Wishing Tomb on myös muutamalla brittisaitilla ollut arvostelussa ja saanut aika hyvät pisteet, eli kyllä se Wishing Tomb ja Counting Crows ja Wishing Tomb, niin 4/5 on saanut muuallakin, niin erittäin hyvä levy ja suosittelen lämpimästi itse asiassa kaikille metallikenren edustajien faneille. Tästä löytyy semmoista melankoliaa, mitä suomalaisuudessa, jos puhutaan doom- ja melodillisesta death metallista, niin sitä täytyy olla. Ja sen kyllä tässä levyllä niin kuin heti aistii kuuntelulla alussa kuunnellessa, niin kaikki on niin kuin kunnossa. Siinäpä se oli, eli Counting Crows ja The Wishing Tomb, 4/5. Jatketaan taas huomenna uusilla levyarvostelulla ja se on moro vaan tälle päivää. Hei hei!